viikonloppuja. Kiitos samoin. Toivotaan perutteen. Puhua. Mutta kuitenkin kuivamaan päinhän tuo rata on koko ajan. Se on sitten enemmän kuin mielenkiintoinen kysymys se, että tuleeko kenties noita sadekuuroja sitten iltapäivän puolella lisää. Se on tuhannen taalan kysymys tällä hetkellä. Se pysyi hyvin nipussa. Pauli-Pekka seuraa tullaan, siellä on Mattiolla grilli. Lähti muuten nelosvuosi, tulee tällä hetkellä kakkosena ja pystyi kiinnittämään kyllä tuossa lähtökiinnityksessä. Sametana Matti suorassa loistava nähdä, mutta siellä on Thank you.